Ei, katsotaan tässä pieni demo siitä, miten esimerkiksi 02 mode-tehtävässä voidaan tehdä Excelillä graafeja algoritmianalyysin tueksi. Suoritetaan ensiksi ohjelma ja saadaan sieltä tulostuksena tarvittavat numerotiedot. Tässä tapauksessa suoritus tapahtuu ajamalla valittu testitapaus. Ajetaan tästä nyt ensiksi tuo mode-tests. Mikäli ohjelma ei tarvittavia tietoja tulosta, niin harkiten sopivat tulostukset voi lisätä sinne ohjelmaan, jotta saadaan tulostettua tarvittavia vaikka suoritusaikanumeroita. On kuitenkin huomattava, että jo pelkkä se tiedon tulostus näytölle vaikuttaa mittaustuloksiin ajan suhteen, koska tulostaminen on sen verran hidas operaatio. Siksi siis tulostusta on lisättävä harkiten. Tässä ohjelmassa saadaan onneksi jo tarvittavat tiedot lähtökohtaisesti, eli tuo aineiston määrä ja sen prosessointiin vaadittu suoritusaika. No niin, nyt se on ohjelma tulostanut, ja joskus tämä voi olla hankala tälleen saada täältä VS Codesta varsinkin, niin kopioitua tämä tieto. Mulla on yleensä helpompi lähteä tuolta lopusta alkuun päin, copy, ja sitten vastettaa tämä sinne Exceliin. Noin. Ja tämä voi näyttää aluksi hassulta. Täällä numerot on hankalassa formaatissa ja osa ei näy, niin aina voidaan lisätä tätä sarakkeen leveyttä niin, että numerot mahtuu näkymään. Se on vaan osa tätä ongelmaa. Jos katsoo tätä, niin tämä ei muistuta nytten yhtään tuota täällä tulostettua tulostusta. Niin monesti kannattaa tehdä tämä välivaiheen kautta, eli kopioida tämä ensiksi vaikka Notepadin tai johonkin muuhun ASCII-merkkitietoa tekstitiedostoja tukevaan ohjelmaan. Näin. Ja täällä voi sitten muokata tätä silleen, tätä tekstiä, että poistaa täältä ylimääräisiä välilyöntejä. Aina kannattaa jättää sinne jotakin, niin että me saadaan numerot ja tiedot erottumaan toisistaan. Mulla tässä ohjelmassa on tämmöinen vaihtoehto, jos painaa shiftia ja alttia yhtä aikaa, niin saa valittua samalta kohdalta eri riveiltä tietoja ja poistettua kerralla useampia. Vastaava toiminto on jonkun toisen näppäin yhdistelmän takana ainakin Notepad++ssa. Noin. Ja sitten kun tämä on muokattu, niin tämä voidaan valita ja kopioida kokonaisuutena ja liittää Exceliin. Mutta kannattaa myös tehdä silleen, että ennen kuin liittää tänne, niin pistää sen halutun sarakkeen solujen tyypiksi text. Niin silloin tämä ei tee mitään outoja muotoiluja enää itse siihen päälle. Ja nyt me nähdään täällä, että nämä luvut on erotettu samalla tavalla kuin siinä tulostuksessa jokaisen eri sarakkeen välissä, mitä se tulostusohjelmasta tulostuu, on nyt välilyönti. Ja nyt me voidaan tätä muokata sitten halutulla tavalla, mikä on täältä data-välilehdeltä text to columns. Täällä on kaksi vaihtoehtoa, delimited ja fixed width. Me halutaan tuo delimited-versio. Eli siellä on joku merkki aina haluttujen tulevien taulukkosarakkeiden välissä. Ja se mikä meillä siellä nyt on, niin se on joko tabulaattori tai välilyönti. Ja tuosta näkyy esikatselu, että nyt näyttäisi menevän oikeannäköisesti nuo tiedot kolme eri sarakkeeseen. Painetaan nextiä. Ja tässä vaiheessa voidaan vaihtaa myös näiden eri sarakkeiden dataformaattia. Tuo viimeinen voi ihan vaihtaa vaikka tekstiksi tällä kertaa, niin se säilyy halutun näköisenä. Ja nyt meillä on sitten tässä tuo aineiston koko yhdessä sarakkeessa, suoritusaika toisessa ja haun tulosarvo, millä me ei nyt tässä graafin piirrossa tehdä mitään, niin kolmannessa. Siivotaan nyt vähän näitä datoja, mitä me ei täältä tarvita, niin vähän pois.
Nyt valitaan tästä ne tiedot, joiden perusteella me halutaan kuvaajat piirtää. Valitaan nuo kaksi saraketta, eli aineiston koko ja tuo aika. Ja mennään Insert-välilehdelle ja täältä Charts-osioon. Ja valitaan tuosta tuo Scatter ja vielä Scatter with Smooth Lines and Markers. Ja nyt me nähdään, että tähän on saatu tämmöinen datapisteet yhdistävä jana. Ja X-akselilla on tuo aineiston koko ja Y-akselilla suoritusaika. Tätä voidaan editoida, jos halutaan lisätä tänne vaikka jotakin axis titles, vaikkapa primary horizontal. Ja tähän voidaan nyt kirjoittaa sitten array size n. Ja muutenkin voi muokata tätä haluamakseen, mutta se mitä meidän kannattaa tehdä ehkä tässä vaiheessa, niin on lisätä sen toisen testin tulokset tähän samaan kuvaajaan, niin saadaan vertailtua paremmin. Eli mennään ja suoritetaan se toinen testi sieltä ohjelmasta nyt tässä vaiheessa. Äsken siis suoritettiin tuo mode-test ja otetaan nyt bind mode-test täältä mode-string-testsin puolelta, eli reaalilukujen sijasta suoritetaankin haku merkkijonoille ja sen moodille. Samalla lailla tulostetaan aineiston kokoa ja tuo suoritusaika. Se, mikä siellä löytyy sitten moodina, niin se on nyt tuommoinen tekstinpätkä, mutta tosiaan tässä graafin piirtotapauksessa me ei olla siitä kiinnostuneita. Noin. Tehdään tässä tapauksessa nytten vähän toisin, että valitaan täältä copy all ja lisätään tänne Excelin puolelle vaan saman tien, että paste. Jostakin kumman syystä tämä tuntuu toimivan tuon muotoilun kanssa pikkasen nätimmin. Edelleen sama kaksi raketta on, mistä me ollaan kiinnostuneita nytten. Otsikot menee vähän näköjään hassusti tuossa, mutta kopioidaan kaverilta. Noin. Nytten, jotta me saadaan ne tähän samaan kuvaajaan kahden eri ajon tulokset, niin me voidaan ottaa täältä oikealla hiirenkorvalla ja valitaan, että Select Data. Select Data Source, ja nytten meillä on tässä onnekkaasti silleen, että nämä aineistot molemmissa ajoissa on saman mittaisia 1000–25 000 ja samoilla välietapeilla, niin me voidaan lisätä vaan tänne sarjapuolelle uusi tietojoukko painamalla tuosta Add-napista ja katsotaan tuolta, että okei, series name, no se voisi olla vaikkapa strings, series X-values, ne on nyt nämä samat arrausaisit, ja series Y-values on tästä nyt sitten nämä suoritusajat. Ja näin OK-ta painamalla saadaan tuonne nyt sitten molemmat suoritusaikakäyrät samalle asteikolle, ja nähdään, että tuossa nyt on toisella käynyt vähän kauemmin tuo suoritusajon kanssa, mutta tästä pitäisi sitten näistä käyristä pystyä päättelemään jotakin sen algoritmin ominaisuuksista ja kompleksisuuksista, ja se jätetään nyt teille harjoitukseksi sitten tuohon tehtävään, mutta tällä tavalla voi piirtää näitä käyriä. Tämä tältä erää ja nähdään seuraavan kerran. Näkemisiin.